No, poro. Tein tuossa tadaa, maistelu taas. Tein nakkisoppaa. Tuossa noin. Mä ajattelin kokeilla, että jos laittaa tätä. Tää on Tabasco Extra Hot. Tuossa on mitattu. On 5 liekkiä tulisuutta. No, no joo. Tää Tabascon Scorpioni. Tabasco Sauce. Ja. Nyt taas kun on tällainen tulisten maistelu. Laitoin sinne nyt. No, meni ehkä vähän reilu liikaakin jopa sellainen 5-6 tippaa näkyy tuossa keiton päällä. Mä tsekotan sen sinne, että on vähän sekaisin siellä. Mä tosiaan laitoin jo vähän jalapeñoja tuohon etukäteen. Toi on niin valmiiksi vähän tulista, mutta no, vähän jopa jännittää. Mä en ole mikään sellainen todella tulisen ruoan ystävä. Kai tää nyt mennyt piloille tää keitto. Kun se Tabasco teki aikaisemmin jonkun niin kuin normaalista Tabascosta vielä vahvemman versio. Mun mielestä se oli jo tosi vahva. Niin tähän tää nyt sit tulee olemaan. Kyllä tämä on vielä ihan syötävää, sanoisinko. Mutta enempää mä en kyllä varmaan laitaisi. Kai tähänkin tottuu. On tässä kyllä se perus Tabascon maku aika. Aika tätä hyvin tulee. Tuo musta etiketti, musta paketti. Jos haluatte kokeilla, niin tätä ei tarvii sitä normaalia tapaa, tähän voi laittaa, sit kun tottuu tuliseen, niin melkein puoli pulloa vaikka ruokaa, niin sitä edes huomaa. Tän kyllä huomaa. Mutta tuskin tää nyt niitä, ne ketkä tosi tulisia ruokia syödä. Ja tää nyt varmaan niille ole mitään. Ja mä uskaltan vielä hetken päästä laittaa vähän lisää. Tää ei oo sellainen, kun se perustapasko on vähän saa hedelmällinen enemmän. Tää on vähän tällainen vaan niinku, miten se nyt oikein kuvailisi, sellainen niinku, no ei tää pistävän tulinen, mutta sellainen ihme, että se jää kyllä tuo tulisuus selkeästi tonne suu pyörimään. Ja mutta tässä ainakin varmaan multsille ja jos tulisi keittoa syö, niin ainakin kaikki nuha lähtee kyllä siihen. Joo. Mutta. Mun mielestä tää oli ihan, no, 4,5/5. Tää ei ole niin, mä sitten perinteinen Tabasco se on se niinku juttu, että tietenkin mä nykyään enemmän sitä, mitä se kukkokastike nyt on, sellainen isompi pullo, niin no se on halvempaa ja hyvää teki. Joo, no, mut se siitä Tabasco makutestistä tällä kertaa. Jep, moi!